Et siis tiedä, missä Kaarin on tällä hetkellä. No kuhan kysyin, ei mulla muuta, palataan. Markus! No mitä? Mene mä Akin kanssa naimisiin. Ei, kun tässä ja nyt. Mä oon pahoillani. Tanssin nikkysi. Hot down summer in the city. Ba-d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 a. Tätä se ei mulle tee. Hot down summer in the city. Back of my legs out of dirty and dirty and dirty and dirty and dirty. No purehtimassa. Taiteilija Salin. Tervetuloa. Kiitos. Sun osoitteessa on helvetissä. Sitten pari asiaa. Niin kuin kaikki tiedätte, viime talvi on ollut perheellemme hyvin raskas. Hieläpä lupaa. Ja vaikeina aikoina ihminen tarvitsee rinnalleen toisia. Ja tänä keväänä minulla on ollut tukenani monta rakasta ja tärkeää ihmistä. Mitä? No kyllä sä tiedät. Siellä missä petturit ja valehtelijat palaa!